R taisivat voittaa viime vuonna ja voittivat. Sitä ei enää loppupelissä lasketa, miten selkeä tai nippa. Valjakko, numero 7. Se on se miehiskeläinen. Meneekö viesti tuonne ääntä? Voittajalle. Voittaja sai 32,5 pistettä ja Laihajärven isännät saivat pisteitä 32. Halutaan liikkua myöskin takaperin niin, että vaunu liikkuu todella suoraan. Saavat siitä eri valjakko numero 4, Anna Vilkko ja LP Namu. Neljäs sija on sitten jaettu. Sija pyydävät jonkin asteisen palkinnon. Ja tässä on samoilla sijaluvuilla useita valjakoita. Tämä nyt tässä ja Pablo. Ja numero 3 on Karin Nappe ja Trikos. Ekis Oy on siis lahjoittanut kärrypyörien kumitukset. Pappalina Karin Puomi, MTK Varsinais-Suomi. Tässä siis kaikki tapahtuman sponsorit. Osallistujathan saavat sitten käydä tuolla tallin ylisillä valitsemassa itselleen sijalla 5 ovat 4 olevien pistemäärä, se oli 31. Ja tässäpä saapui sitten vahta. Eli Teemu Suihkonen oikealta nimeltään. Hienosti ajettu ja upeasti tehty. Hyvä! Paikkakin löytyi heti. Mahtava poika. Hyvä Teemu! Anteeksi, minkä asutaan? Ja valjakko numero